Niin, hyvää huomenta. Täällä on Heikki Ruha Lehtobit Oy:stä ja tarkoitus on nyt kertoa teille Lehtobit-toiminnasta ja tuotteista, että kuinka te voitte myydä Lehtobit-tuotteita ja mitä on otettava huomioon. Ensinnäkin tämä Lehtobit on 23 vuotta vanha yritys, joka on toiminut turpeen ja suoveden kanssa jo niin kauan ja kehitellyt erilaisia tuotteita. Olemme myös ekoyrittäjiin kuulutaan, eli kaikki on luonnonmukaista, mitä me tehdään, eli suoraan luonnosta. Ja nyt mä kerron teille tästä meidän tuotteista. Eli turvehan on se, ensimmäisenä me tehtiin tällaiseen purkkiin, kilon purkkiin tätä turvetta, tämä on kätevä vieläkin. Tämä oli meidän ensimmäisiä tuotteita silloin alussa. Lääkepurkki, jos on avattava kansi. Kätevä täältä ottaa ja piisaa koko vartalon hoitoihin oikein hyvin. Näin. Sitten sitä on, joka on halunnut turvetta käyttää vähän niin kuin ketsuppia, niin tässä on tämmöinen puristepullo, josta on helppo ottaa pieniä annoksia. Ja nykyään meillä tämä turve on todella niin hyvälaatuista, että täältä puristepullosta tulee hyvin mukavasti tämä turve ulos ja sitä on helppo käyttää pienemmissä hoidoissa. Paljon tullut arvostelussa hyviä kommentteja tästä. Tätä voi myydä hyvin tämmöiseen niin kuin yleiskäyttöön ja kaikkeen vaikka turvesaunaan tai paikallishoitoihin, mihinkä tahansa. Sitten vähän hienommaksi turveeksi on tehty tämä hiusturve. Ja tämä on kastelussa samassa purkissa, mutta jauhoitus on vielä vähän hienompi kuin normaaliturpeessa. Mutta nykyään sitten ihan perusturvettakin voi käyttää. Mutta tätä käyttää esimerkiksi hiusakatemia ja tämmöiset hiusalan ihmiset. Sitten meillä on kasvonaamio tämmöisessä Organic Balance-purkissa, joka toimii myös hyvin tämmöisessä purkkisysteeminen. Eli on samaa sitten ihan kuin meillä on tässä tämä kasvonaamio, niin tämmöisessä 50 ml kertakäyttöpussissa. Tästä saa 10 kertaa ja tästä saa kerran oikein hyvin ja jopa 2 kertaa pystyy tekemään tästä kertakäyttöä. Ja näitä löytyy sitten naturelli, eli ei mitään tuoksua, ja rosmariini. Samoin kuin tätä Organic Balance. Näin. Siinä on näitä turvetuotteita. Sitten ihan meillä on ihan tämä 300 gramman pussi, joka käy niin selkähauden hoitoon ja sillä pystyy vetämään sitten myös jalat, eli pohkeet ja reidet myös tämä 300 grammaa piisaa. Näinä niin hoidoissa. Mutta tätä voi käyttää ihan edullisesti tämmöisessä pussissakin, niin näitäkin monet ostaa. Näin. Ja sitten tähän kasvonaamioon on vielä, niin nyt on tullut uudella etiketillä, eikä olekin nätti etiketti, niin tämä musta kulta, kultien kulta, niin tätä on nyt hyvä myydä tämmöisessä tuubissa, joka toimii tosi hyvin tämmöisissä paikallishoidoissa, jos sä teet vaikka polvihoitoja tai joku ihottuma, mikä tahansa, taikka kasvonaamio tietenkin. Kasvonaamio on hyvä. Tästä saa myös monta kertaa, kymmenkunta kertaa hyvän kasvonaamio. Tämä on näppärä kuljettaa mukana, pitää laukussa. Kaikkia etuja löytyy tästä. Hyvä. Ja siinä oikeastaan noin turvetuotteet, paitsi sitten jalkoihin on tämä jalkahoitopaketti. Ja täällä näytetään, että se on kahdessa pussissa on turve. Semmoinen 200 grammaa yhdessä pussissa ja ne työnnetään vaan ne pussit jalkaan sitten lämmitetään ensin vesihauteessa ja todella hyvä hoito, jos on jalat on semmoisessa kunnossa, että on väsynyt ja paljon on päivän kävellyt tai näin, niin tätä voi suositella semmoisiin jalkojen virkistämiseen ja myös
Myös kovettumat, halkeamat, turve hoitaa oikein hyvin tällä jalkahoidolla. Ja jos sulla on oikein joku kipu jalassa, tämä toimii hyvin semmoisena kipuvoiteena. Jaloissa on monennäköisiä turvotuksia ja kipuja, niin se on semmoinen kauempi käyttö, että pitää vaikka monta tuntia jaloissa näitä. Silloin on kätevä laittaa vaikka villasukka tämän pussin päälle, lämmin turve ja villasukka siinä päällä, niin on hyvä. Taikka sitten vadissa ja lämmintä vettä. Ja tämä on näppärässä tämmöisessä pakkauksessa, joka on helppo sitten vaikka kantaa kotiin ja antaa lahjaksi, kun menette mökille tai mitkä tahansa. Siinä olisi hyviä vinkkejä tämän. Sitten löytyy tämmöisiä lahjapakkauksia. Tässä on kolme laatua, tätä isoa turvesampoota. Tuleekin tähän turvesampoisiin seuraavaksi. Näitä voi tämmöisissä laatikoissa kaupata. Sitten on tää pienemmät sampoot. Tässä on kaksi sampoota ja hoitoaine, niin tämmönen kiva lahjapakkaus kanssa, joka on kiva viedä kaverille tuliaisia, kun mennään käymään jossakin mökkihommissa. Moni on kysynyt sitä, että mitä eroa on näillä kahdella. On tämä musta turve, eli tämä perinteinen turvesampo. Ja sitten on suovesisampo. Eli on tämmöinen kirkas pulla. Niin näillä ei oikeastaan muuta eroa. On kaikki samalla reseptillä tehty molemmat. Ja suoveteen. Ainoastaan tässä mustassa on hiukan laitettu turvetta, eli se tekee tämän väriin. Ja tämä on semmoinen perinteinen turvesampo, se tunnistetaan tästä mustasta väristä. Mutta toimii todella hyvin ja pesee hyvin ja ehkä hiukan hoitavan pitää musta, jos hakee jotakin, että se tulee hilsetti ja tällaista. Mutta tätä voi jatkuvaan käyttöön, molempia voi käyttää ja myös vartalo, koko pesu voi käyttää tätä turvetta, turvesampoa, että ihan koko vartalo voi pestä. Ja toimii tosi hyvin, pesee hyvin ja vaahtoa hyvin. Todella paljon saatu hyvää palautetta. Et näitä on kahta kokoa 500 milliä ja 250 milliä. Niin siinä on hyvät tuotteet. Sitten tästä suomesisampoista löytyy vielä rosmarinin tuoksu ja sitten kreipin tuoksu. Eli niitä on niinku kahta tuoksua näistä kirkkaista. Ja mustasta löytyy myös turvetervasampoa. Eli niitä on oikeastaan neljä eri mallia. Ja sitä me lähdettiin, että kun suovesi on semmoinen, jossa on myös hyvät aineosat niin kuin turpeessa, koska turve on 86% on turpeesta vettä, eli se suovettä, niin miksi me tekisi samppoa, niin se on toiminut todella hyvin. Ja sitten on tuosta suovedestä on tehty myös näitä kasvovesiä, eli tämä toimii hyvin sitten, kun pestään, tehdään turvenaamio, niin ensin tällä putsataan kasvot, lähtee oikein hyvin kaikki meikit, kaikki systeemit lähtee iholta pois, ja sen jälkeen turvenaamio, sitten kun olet pessyt turvenaamion pois, niin sitten voi sen jälkeen suikuttaa vielä kasvoveden, ja sen voi jättää kasvoille, se on virkistävä, hoitava, pesevä, jätettävä, aika huikea. Ja tästä löytyy ruusu ja naturel ja rosmarini. Tästä. Näin. Ja sitten kun noita hiuksia, varsinkin tuo hiuspohja turve, kun sitä käytetään, niin sitten kun se pesee sen turpeen pois, jos on paksut hiukset, niin se kampaaminen saattaa hiukan olla vaan hankalaa, niin on tämmöinen hiusspray, eli hiustenhoitoaine, aivan loistava. Sitä kun suihkutetaan pyyhekuivia hiuksia, tämä voi jättää, kampa menee hyvin. Sopii myös lapsille, jos on takkutukkia, niin tätä äiti vähän laittaa tukkaan, niin ei itketä. Ja tästä löytyy myös ruusu ja naturelli, että ruusuvettä ihan mitään. Ja sitten mitäs me vielä?
Sitten semmoisia välillisiä tuotteita, joita meillä tulee, on meillä on kehitetty tämmöinen palaturve-sampo. Eli tämä on sampo. Eli tätä hinkataan hiuksiin näin, niin sieltä lähtee hyvin vaahtoamaan ja täysin ekologinen, että tätä voi olla ekotuotteeksi. Me ollaan ekoyrittäjiä, niin myös täysin ekologinen löytyy. Niin kuin turvekin on täysin ekologinen, 100-prosenttinen luonnontuote, suomalainen tuote. Samppoissa on kaikki aineet luontoon hajoavia, että nekin on sillä lailla ekologisia. Ihan voi järvellä pestä itsensä ja myös koira. Niin samppoista löytyy myös nämä vekkutuotteet. Samoja aineita, mutta hiukan eri reseptillä tehdään tätä vekkukoirasamppoota. Noin. On tosi hyvä, että tämä on vain hajusteeton ainoa yhtä. Mutta sitten tähän vekkusarjaan kuuluu myös tämä vekkuhoitoaine, joka on sama juttu kuin tuolla hiusten hoitoaine. Että jos pesun jälkeen turkkiin tätä, niin se hoitaa vielä ja hyvin kammattava. Että minä trimmarit tykkää tästä tosi hyvin. Jos on paksu turkki, niin pesun jälkeen tätä. Ja sitten jos tassuun tulee pipi, niin nyt meillä on vekku pihkavoidekin. Elikkä pihkatassu. Tämä on tosi hyvä koirille. Ja jos tulee tikku sinne tassuun ja on kipeä tai jotain tulehdusta, niin pihkavoide. Tämä on 40% ja tässä on 40 milliä. Tässä on enemmän vähän kuin ihmisille tarkoitettu. Mutta tämä on tämä ihmisille tarkoitettu pihkavoide, niin tämä on ihan presiis sama, mutta tässä on 30 milliä on tässä ihmisten pihkavoiteessa. Eli sama tuote kuitenkin, mutta siinä on vain etiketti eri. Ja tässä on pihkaa on 40% ja sitten tässä on mehiläisvaha ja luomurypsiöljy on käytettynä tässä. Ja täysin luontoon ja aivan loistava suosittu tuote, voitte tätä kanssa suositella sitten. On semmoinen luonnon antibiootti ihmisille ja koirille. Sopii oikein hyvin. No mitäs vielä? Sitten olisi... No siinä oikeastaan tärkeimmät sitten meillä on tämä oma patsulisaippua. Nämä on taas niitä, jotka on tehty periaatteessa niin kuin alihankintana. Nämä on hyviä. Tämä patsuli tuoksuu aivan loistava. Niin kun palasaippua haluaa, niin tässä on tuoksu aika mahtava. Ja jos vaikka panee pesuhuoneeseen, niin se koko pesuhuone tulee siitä sitten hyvin raikkaaksi. Ja sitten mitäs uutuuksia Helkillä olisi? No, yksi semmoinen aika mahtava uutuus on tämä yleispuhdistusaine. Ja tämä on tehty suoveteen ensinnäkin, ja sitten siinä on se erikoistensiili, jolla on eurooppalainen patentti, ja eli kahta ainetta vaan tässä. Eli tässä on suovesi ja se erikoistensiili, joka on todettu, että se ei ärsytä ihoa, se on myös hoitava. Eli sä voit paljaan käsin putsata kaikkia paikkoja, ja se hoitaa vaan sun käsiä. Ja tämä toimii tosi tehokkaasti, että muuta kuin suihkutetaan siihen likaiseen kohtaan, annetaan vähän aikaa vaikuttaa ja sitten pyyhitään joko huokosella liinalla tai pyyhkeellä, putsataan se paikka, niin lähtee tosi hyvin. Voitte testata ja voi pestä silmälasit, ikkunat, lasit, kaikki tietokoneen näytöt ja kaikki tämmöiset. Pölyä sitoo tosi hyvin, että suihkuttelet kevyesti ensin ja sitten pyyhit, niin tulee tosi mahtavat jäljet. Tämmöinen pitäisi olla joka kodissa, tämä helpottaa, koska tätä ei tarvitse sitten enää pestä pois, kun sä oot sen suihkuttanut, siihen jää hyvä pinta ja semmoisen likaa hylkivä pinta. Aivan loistava tuote, että mä oon käytetty tätä nyt sitten aika laajasti kaikissa, jos teette hoitojakin, niin tällä voi putsata hoitopöydä ja kaikki välineet. Ja tämä on hiukan hapaan, 6,3 on tämä pH, niin
niin tämä vie bakteeritkin mennessään. Eli loistava uutuustuote, Lehtopit Clean. Ja tällä on monet siivojakin sanonut, että nyt tuli sellainen tuote, että ei oikeastaan muuta tarvikaan. Helpottaa töitä, ei tarvitse sitä pesuainetta pestä enää pois, vaan se vaan pyyhkii samalla, niin se on puhdasta tuli, että päivän paukat. Näin. Joo, oikeastaan tässä oli täältä Lehtopit keittiöstä nyt tämmönen osio. Ja kiitos, että jaksoitte seurata, ja näillä kriteereillä hyvin osaatte myyjä näitä Lehtopit-tuotteita, ja onnea vaan sinne myyntipöytiin, ja suosikaa näitä kotimaisia ähtäriläisiä tuotteita. Joo. Ja tulkaa katsomaan Pandaa. No niin, moi!